Vittu, vittu, se on sutti, että saatana, vittu, se on vittu, kun jota kävi tuossa ystävän vittu, kun vähän kyytillä, kun kävi käytiin saatana ajelemassa perkele, vittu, saatana, niin auto jäi tuohon parkkipaikalle, tuohon kaukaisen pelimannin eteen, ja tuota, niin vittu, kun jota kauhealla kyyrillä, siis Ampere, siitä kauhealla kyyrillä, kun jota voi hölpahlin pihalle, eikä vähän pissimessä, kun tässä on kauheankin siihen takia. Mä oon kauheista kuule vetänyt tuota vähän Coca-Colaa ja Pepsiä sentiä. Vittu, kun housut tippuu! Ei perjalle. Nyt tuota vähän... Otetaan... Piu. Noin. Tuota, närästyslääkettä. Ruokasoodaa! Ankkurit kattoon! Jäpä huutaa! Ankkurit kattoon! Nyt kun houlitte... Kato. Lökäpöksy. Jou! Lompakko. Paksu lompakko ilman rahaa. Kato, puhelin kato. Kello kolme yöllä aamupäivällä. Eikö vittu aamuyöllä, siis anteeksi tuota. Vittu. Kirjan ulo sisällä, Facebook ylös, kiitos, ja päälle televisio, näin, baby. Ei täällä ole ketään paikalla, Merkule, minä vitsiä. Ei ole paikalla ketään. Tuota. Toni Tikka Koski. Hetki tuolla taskussa on joku. Ryhmisteli. Onko tää muuta? Muuta? Ei varmaan tää oo. Amerikan lippu bokserit saa tänne jalansa, voi juma. Ai juma. Tuota ehkä ei tarvi enää Coca-Colaa. Tämä on vähän semmonen tunne. Tämä on hyvää. Tämä on mitään tehnyt. Hei! Siistiä! Tuo voi laittaa tuonne. Tuota, mitä mun pitis? Niin joo, sitä närästy racket, berhonen, kun tuota tommonen, otetaan tämmönen lasi berhonen. Laitetaan vielä vettä tuonne. Kiitos, tuota sitten tuonne lasi tuohon. Biu! Sitten tuota, onko tämä? Sipulijauhe. Ei ole! Tuota, ei tämä. Valkosipulijauhe. No. Aha! Ruoksooda. Evisra II. Pakin soda. Syki soda natron. Pikapornat. Bikarbonat. Bikarbonat. Pikapornat. Pikapornopallipuru. 900 grammaa. Sehän riittää mun lystyyn. Tuota se on vaan tämän verran. Tuota. Tuota. Tuota vähän tuota.
Liikun ne nänänä pikkuista tuota. Hipparabababu. Hipparabababu. Viettäkö? Yhi saakeli kyllä räästä. Apua. Babababababa. Räästää niin saakeli. Mitähän mä oon syönyt? Kyllä mitään syönyt. Varsone. Hipparabababu. No se on hyvä. Sitten kippiskool isänmaalle. Isänmaalle ja Patlepiistille ja hyville ystäville. Skool! Skool! Kohta närätys lähtee, kun Annikki tähti tää hauki rannasta. Hyi saakeli. Tuo valo pois. Tuota, ai jättää. Onkohan ne, tuota... Hei, nyt tuoksi TV päälle. Piu! Kiitos. Tuota... Ai jättä. Ootapa nyt, kohta tulee. Hetkinen, Johannes Mekastaja. Johannes Mekastaja. Kampina! Kaikkien juoppujen äiti! Kampina! Duoda. Iva, katsotaanpa mitä katsotaan. Ai että. Sähän mun yöhousut on. Ei saa. Kyllä nyt tuntuu, että se on poreileva juttu. Poreileva juttu. Hetkinen. Sinä, tuulimylly. Pois. Us. Kiitos. Entäpä lähet tuoda. Kiitos. Kiitos. Joo, hei. Joo, hei, kiitos. Mitä? Punainen Toyota, kato, lukee punaisella Toyota, ja tuossa on logo. Hyvä logo, Pellinen Corolla on paras, Toyota on paras. Mun paitsi jos on alle 12 vuoden Toyota, niin perfecto. Punaiset housut, perholet, ja punainen Corolla. Ei, minulla on valkoinen, jolla on Battlebeast, tarrat kyljessä. Blablabla. Hyvin saapin. Yli viikon vanha. Ruokasaltio. Yläke. Ehkä mä heitän huomenna pois. Noin. Valkasin polia. No. Hei. Tästä voisi keksiä jotain mukavaa. Valkasin puli. Vit lök. Kotipizza. Valkosipuli vitlök. Parasta ennen. 17.10.2023. Mikä on parasta? Tiedättekö mikä on parasta jääkapsa? Kaikista parasta.
Minä näytän teille. Mennään tänne alas. Noin. Sitten tässä kaksi Coca-Cola. Kaksi Coca-Colaa. Ei ole jääkaapin vaan Coca-Cola mikään. Ota. Nyt tuli vähän tuo närästys vähän menee ohi tuossa. Sama suu. Ai! Mitäs kummasti tuommoinen tuollainen... Metkinen, missä mun rosentti on? Eikö dosentti? Ei rosentti. Dosentti. D-O-S-E-N-N-T-T-I. Dosentti. Yhdellä. Eikö yhdellä? Ei! Joudutaan. Lääkkeet. Ei, nyt jumaan kautta. Tuosta. Minä löysin oikean päivän tuota. Hetkinen. Poikia bellari. Katsoppa nyt tuota kohtaa, jolla ajokunnossa enääkö. Syödä nämä pillerit. Nämä pikku pillerit. Noin. Sitten tuota kouden pohja. Noin. Sitten tuota. Otapa. Hyvin samperi, kun mä oon sun kauhealla. Ei näitä aika huvikseen vissi syödä. Olipa ihan raikasta maitua. Njam, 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 njam. Sitten jääkaappi takaisin auki. Auki, auki. Ei! Ei saa tippua. Ehkä mä varmaan pitäis vähän pienen päätöksen. Kello on 3 aamulla. Mä oon pieni kauhuja elämyä tehdä, mutta pitää videota vähän tehdä tuonne typerästi. Tulee kun auto tullaan vielä pihalla tuolla parkkipaikalla. En tiedä kuka. Hei, tuolla on pizzalatku. Kattokaa. Enpäs viisi näyttääkö teille tuota. Hän. Ui. Horjuu. Bogotalainen huohjuva torni. Kuiva torni. Ai, että mitä mun pitää tehdä? Että kännykkä ainakin laturi. Mitä se kännykkä muuten se on? Hetkinen, tuossa. Hei, se laturi jossain. Ootapa hetkinen. Se on varmaan tuolla täällä. Ei, se on taas väärä. Väärä, kun tuossa tuolla. Ei, perhonen. Ei! Ei saa, paska. Aata paperi kuule, aata. Fuu! Ei varhane. Tuonnekin latuuri. Oi! Hetkinen. Älä nyt saakeli sano, että mulla on lautussa se latuuri nyt. Hetkinen. Nyt menee kyllä aivan liian pitkä. Heipä, peipä, sookka. Eipä se oleekka. Nythän mä muistin. Ääärä vuori. Mitä? Joo, täällä se oli. Täällä se oli. Palaamme aika, olit pieni vauva. Ei voi. Kun se on tuhannen solumusa, ei tuhannen. 999,9. Ja piupa, tereä tippa. Se katsoo tasaamalla. Pikkasen vielä pysyy kirjapäivän alalla. Siellä pikkuinen kiira melkoinen. Ei kiira. Kiirakorpi. Jättekö? Osuisiko tuo? Tuo. Piu. Ui. Ai. On muuten vähän lämmin. Onko vähän lämmin kuule? Kato.
Nyt meni perille. 6%. Mm. No kyllä, ei kyllä ollut monta prosenttia jäljellä. 6%. Oliko tuo tyhjä? Oli vissiin. Rusikka, onko puhas? Oli. Hetkinen. Ei ole puhas. Au. Tyy herkevää. Hetkinen. Sano hetkinen, sano Putkinen. Putkimies! Putkinen. Miten voi palvella? Minä huolan röörit. Ihmisen, eläimen, talous, kaikki. Kaikki putkistot. Minun erikoisalani, mutta minä olen Jorge Uustalo. En ole putkimies Putkinen. Putkimies Patkinen. Pitäis onko tapuura? Tapuura. Toin. Oi, kaipa. Hetkinen. Ai, jättikö kynsiä silmää? Hetkinen, mulla on se lusikka. Apua. Tarvii kynsiä. Au. Niin. Sillä on munaa. Silipäin. Puhtaat kainalot. Naiset tykkää. Mikä tuo? Joku kortti. Pai. Hei, kattokaa mitä puuttuu. Mulla puuttuu kahvinkeitin. Tiedätkö miksikin minä annoin minun naisystävästä. Katsotaanko sillä ei ollut kahvia. Ja se sanoo, että se tarvii joka kupisen kahvia. Niin minä tiedän, minä auttavana Eetuna. Eikö auttavana Aatuna tuota. Jatketaan. Kato, pikkulla tuli. Pikkulla tuli. Kupra? Niin tuota minä annoin sille. Mä olin lainaksi. Ei, omaksi. Vissi. Voi vit, ei vissi. Vissistä mä en mitään tilaa kuin kiinalainen. Anteeksi. Ei tule. Niin tuolla. Vissistä mä en mitään tilaa, mutta tuota... Vissi on jonkin sellaiset kofeiniöverit tai joku taas menossa. Hei, tykkää metsämiehistä tai metsänaisista. Oon tämmönen. Olisiko komia leuana tämmönen? Kai se vähän jännä. Haisee vähän tätä jalkapohja hielle. Hyi, kattokaa nyt yöäkin. Ruokasoodaa. Kaikki se parasta näsäisyyslääkit. Kannattaa muuta kokeilla. Itse asiassa kannattaa kokeilla. Kokeilla. Ilja. Ja. Äkki me pyykää, että pitäisikö vastaan hakata vatoreen lähellä.